Edustaja Essayah. Arvoisa rouva puhemies! Pääministeri Marin totesi täällä, että hallituksen talouspolitiikka on onnistunutta. No, kun ajatellaan, että elämme nytten nousukautta ja velkaannumme lähes 7 miljardia vuodessa, niin kyllä tässä nyt voi varmaan eriävänkin näkemyksen esittää. Ja täällä ministeri Saarikko aivan oikein totesi, että kasvu pitää saada jatkumaan. Mä luulen, että tässä salissa kaikki näkevät, että jos tämä velkaantumiskehitys aiotaan joskus saada käännettyä, niin kasvu pitää saada jatkumaan. Ja investoinnit ovat siinä aivan keskeisessä osassa. Silloin kun työn tuottavuutta halutaan nostaa, niin silloin tarvitaan uusia investointeja. Ja tässä riihessä piti tulla TKI-investointeihin jonkunlaista verokannustinta, mikäli on uskominen hallitusohjelmakirjaukseen, mikäli on uskominen siihen, että parlamentaarinen TKI-työryhmä on saanut tehtäväkseen lähteä tavoittelemaan 4% BKT-osuutta investoinneissa Suomessa. Ja suurin osa näistä investoinneista tulee nimenomaan sieltä yksityiseltä sektorilta, 2/3. Missä ovat nämä verokannustimet, hyvä ministeri hallitus? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies,